Uutissii Turust. Ei virallissii, mutta todellissii. Tämä pääministeri Medvedev oli käynyt tätä Tarja Halosta treffaamassa tuolla Kultarannassa ja oli salasiikin keskustelui käyty. Oli muun muassa paljastettu sotilaallinen tieto, että Venäjällä on olemassa suunnitelma, millä voidaan sotatila sattuessa hetkessä lamauttaa Ruotsin puolustuskyky. Sitä varten ei tarvita kuin kaksi pommia, joista toinen ammutaan marapuun suklaatehtaaseen ja toinen hiusverkkotehtaaseen. Turku on saanut taas paljon mainosta siitä, että meillä on innovatiivisuutta tämän matkailunähtävyyksien kehittämisessä. Ei siinä kaikki, että onnistuttiin muuttamaan Kaarisilta yhdessä yössä Riippusillaksi. Sen lisäksi on pystytty osoittamaan, että meillä on tämän olemattoman Riippusillan pieles maan ainoa vedenalainen ravintolalaiva. Tämä Miss Suomi joutuisi haastatteluun Miss Suomi-kilpailun yhteydessä. Tietokilpailukysymys esitettiin, että minä vuonna Suomi on itsenäistynyt. 1952 sanoi tämä neiti. Ja täytyy sanoa, että ei tämä PISA-tutkimus vallan väärässä ole. Ihan heti ensimmäisellä pläjäyksellä veti likka suoraan oikealla vuosisadalla. Terve Sivaa!